kannettavan langattoman hiiren, nimittäin Logitechin M185. Tässä näkyykin. Se on aika standardi hiiri, eli 2 nappulaa ja sitten rulla. Rullassa on myöskin nappula. Patterit tässä pitäisi kestää noin vuoden verran. Ja jos hankkii ladattavan pariston, niin ei tarvitse jatkuvasti ostaa uusia paristoja. Tässä on vastaanottimena tällainen nanoreceiver. Eli ei ole sitä unifying kastia, vaan nimenomaan Logitechin nano vastaanotin. Olen ollut kyllä tyytyväinen tähän hankintaani. Aivan loistava hiiri kokonaisuudessaan. Se on käteen sopiva ja tuntuu hyvältä. Eikä ole liian iso, niin kuin osa hiiristä on. Ergonomisesti, ainakin tää se medium käteen, niin tää pitää niinku käden lepotilassa. Toisin semmoset mini-läppärihiiret, jotka tekee elämän hankalaksi. Tää on hyvin toiminut kyllä kaikilla mahdollisilla alustoilla, mitä mä oon tähän mennessä kokeillut. Tässä on semmonen jännä keltainen valo, mitä tää heijastaa tuolta aukosta. Ja oon kokeillut, niin se toimii jopa heijastavalle pinnalle. Suosittelen ehdottomasti Logitechin M185, jos tarvitset esimerkiksi läppäris kanssa sopivaa langatonta hiirtä. Siinä kaikki. Moi!